No niin, melkein aamua kaikille ja kello hiipii vasta 11 se hiipii kello vasta. Ton verran se kello hiipii vasta 11 ja meikäläisellä on vasta kahden aikaan jutteluaika kahdelta vasta ja kello on 11 vasta ja nopeasti tuli kaupassa pyörähdettyä. Kaupassa tuli pyörähdettyä nopeasti ja vaivattomasti. No ei sitä paljon mitään oikein lähtenytkään kaupasta messiin. Kyllä sieltä lähti 30% tuotteita, 30% tällaisesta kanat sandwichileivästä lähti ja sitten raijuustoa kylkipojaksi kyytipojaksi ja sitten mä otin koskenlaskija juustosta tämmösen kuin savuporo on tässä tai sitten otin tän koskenlaskija voimakas. Tän voimakkaan mä voisin nyt maistaa, mä en savuporoa nyt otan niin paljon, mä ajattelin, että pitäisikö tuota savuporoa maistaa sitten. Savuporo, en tiedä minkälainen se on, mutta otetaan tästä koskenlaskija voimakasta sitten naamariin. Naamariin tässä. Ei tästä vedetä sillä lailla tätä koko pakettia tulee kitusiin saman tien tuonne ääntä kohti, vaan otetaan pieni siivulaissi otamme tästä maistiaiseksi tätä koskenlaskijajuustoa. Tätä ei vedetä saman tien naamariin. Niin kuin aikaisemmin on vedetty paketti saman tien naamariin. Muistatte silloin yli vuosi sitten, kun vedettiin koskenlaskija naamariin silloin. Näin. Mut joo, maistellaan tämmönen pikku siivu nyt ensiksi. On tää 5/5. Ehdottomasti. On se vaan niin hito hyvä. Ja raijuusta kylkeen, niin toimii. Ehdottomasti toimii toi raijuusto, kun laittaa kylkeen ton raijuuston tosta, niin toimii ehdottomasti. Ai mikä maku. Koskenlaskija ja raijuusto. Hitto mikä maku. Ja kahvia kyytipojaksi. Vieläkö ne sukat mennessään? Kyllä pyörii sukat jalassa ihan uskomattomasti. Joo. Tällässä tässä. Tähän aamuun ja ei muuta kuin oikein mukavaa viikonloppua. Viikonloppua teille kaikille ja nyt on kunnon viikonloppu. Se ensimmäinen kunnon viikonloppu. Vaikka se viikonloppu silloin kun me sekin on jonkunlainen, se ei ole niin viikonloppu se, kun vaihdutaan kun vuosi vaihtuu, kun edellisestä vuodesta lähdetään pois ja tulee uusi vuosi vaihtuu, niin se ei ole semmoinen viikonloppu, vaan viikonloppuun kuuluu 7 päivää, siihen kuuluu 5 arkipäivää plus viikonloppu päälle. Eli se ei kuulu semmoinen, että joo, että on viikonloppu, se ei ole niin virallinen viikonloppu. Nyt on virallinen ensimmäinen viikonloppu, kun on ensimmäinen viikko. Ensimmäinen virallinen viikko on nyt takana ja nyt on viikonloppu tulossa. Niin se on se virallinen viikonloppu nyt. Se on kyllä viikonloppu se uuden vuoden, se, että vaihdutaan uuteen vuoteen, niin sekin on viikonloppu, mutta se ei ole mikään virallinen viikonloppu. Ainakin meikäläisille se on näin. Jollekin muulle se voi olla toinen viikonloppu, mutta meikäläisille tämä on virallinen ensimmäinen. Vuoden 2000,
2020 ensimmäinen kunnon viikonloppu on nyt. Se ei ole niin viikonloppu se, että vaihdutaan, vuosi vaihtuu niin kuin uuteen vuoteen viikonloppuna. Se ei ole semmoista, se ei ole niin viikonloppu kuin näin. Mutta nyt maistellaan se. Viisi kautta viisi ehdottomasti. On hyvää. On ehdottomasti hyvää sandwichia. On hyvä. On hyvä sandwichi. Mutta joo, ei tässä sen kummempaa. Näillä eväillä kohti viikonloppua mennään. Tällaista. Mutta ei muuta kuin tsemppiä kaikille viikonloppuun ja miettäkää mukava viikonloppu ja mukava perjantai, viettäkää mukava perjantai ja me taas katsellaan sitten, että minkälainen viikonloppu tässä tulee ja mikä on viikonlopun meininki. Näin. Mut joo, ensiksi vähän työtilanteesta jutskaamaan ja katsoa työtilanne kuntoon, niin eiköhän sillä mennä sitten mukavasti eteenpäin, kun saataisiin työtilanteet kuntoon, että millä eväillä sinne työtilanteeseen. Joo, sellaista. Mutta ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Rauhaisaa viikonloppua kaikille. Viettäkää rauhallinen, rauhaisa ja mukava viikonloppu. Viettäkää semmoinen hyvä viikonloppu. Levätkää kunnolla ja sillai. Että olette saaneet kunnolla levättyä, niin nyt levätkää kunnolla sitten, kun on työtäyteliäinen viikko käyty läpi, niin levätkää kunnolla. Tai ei nyt ole viikko, on mennyt. Tarkoitan vaan sitä, että onko kellään, jos jollakin on nyt vapaa päivä, nyt sitten tämä perjantai, kun eilen oli se niin sanottu virallinen vapaa päivä. Se loppi. Mitäs loppiainen meni? Mitä jäpä duunasi loppiaisena? Mitä duunasit loppiaisena? Mut sellaista. No. Ei muuta kuin herkullisiin hetkiin täältä tähän. Jos sä näkee.